Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa työn alla on tää mun Saab 95 käyttöauto ja siihen piti vähän peruutusvaloa tänään asennella. Eli pääpaino mulla tosiaan on noissa motskareissa, mutta sen verran löytyy kuitenkin jotain tietoa ainakin näistä autoistakin, että pystyn vähän asentelemaan itse. Niin kuin näkyy, tää sisusto on aika hurjassa kunnossa, eli piti aika paljon purkaa pois, että pääsin käsiksi johtoihin tonne. Eli piti varastaa vähän virtaa tuolta alkuperäisiltä peruutusvaloilta, johtuen siitä, että mä asensin tonne uuden valo. Ja siellä vielä roikkuu nuo johdot ja kaikki, mutta siellä se nyt olisi kuitenkin paikallaan, yksi nippusidekin siellä on. Eli siis laitoin sinne vaan tommosen pienen, onko tää nyt 6 ledin, tämmösen ledivalon kiinni, ja pulttasin se ihan vaan tuonne puskurin pohjaan, eli 315 kilometriä ajettu auto, niin puskurissa on jo vähän jälkiä, niin se nyt ei haittaa, että siellä on pari ruuvireikää alhaalla. Eli laitoin tommosen lisäperutusvalo. Mulla olisi toinenkin tommonen, niin ehkä mä laitan sen tuohon toiselle puolelle, jos tarvii, mutta täytyisi nyt tänään illalla sitten testata, että riittäisikö kenties toi. Eli toi on niin pieni valo, niin varastin siihen suoraan vaan virran. En laittanut tällä kertaa relettä väliin. Eli releillä se olisi voinut vetää tosi siististi, mutta koska se on noin pieni valo, niin ajattelin, että ei ehkä tarvitse, mutta asianmukaisesti kuitenkin kytketty, niin ei pitäisi palaa kuitenkaan koko vehje. Mä laitan nyt seuraavaksi tuon sisustaan takaisin nippuun ja palataan sitten illemmalla taas asiaan, että oliko ton lisävalon asentamista hyötyä vai ei. Nyt on pimeys kuulkaa saapunut. Vähän tässä mökillä on valoja päällä, mutta ei aina tässä haeteta. Eli saappi on tässä, tuskin näette sitä nyt tästä, mutta mä käyn laittamaan sieltä nyt pakkivalot päälle, niin katsotaan miltä se näyttää. Eli tuolta vaan virrat ja pistän pakin päälle ja käydään vilkaisee. Eli no niin. Nyt on kyllä semmoset valot, että kelpaa peruutella kyllä, eli videoltahan sitä ei toki saa täydellistä kuvaa, että miltä se todellisuus näyttää, eli oikeasti tällä näkee tonne vielä 10 metrin päähän, mutta kun vertaa sitä asennettua uutta lyhyttä pientä lisävaloa näihin alkuperäisiin valoihin, niin eihän näillä tee mitään verrattuna tähän, eli kyllä muuten häikii, ja se on kytketty nyt niin, että se syttyy automaattisesti, kun laittaa pakin päälle. Se nyt ei ole kovin symmetristi, koska se on tuossa vetokoukun vasemmalla puolella, mutta kenties mä laitan tuonne oikealle puolelle vielä samanlaisen, koska mulla on toinenkin samanlainen tuo varastossa. Mutta tälle valolle on nyt toistaiseksi ainakin tuo virta ryöstetty suoraan tuosta takavaloilta, koska käytännössä toi on päällä aina muutaman 10 sekuntia kerrallaan, niin ei sen pitäisi vielä mitään haitata. Ja tuo kokoinen lamppu nyt ei kovin paksua virtajohtoa muutenkaan tarvii, mutta uskoisin, että kyllä tästä hyötyä on, että näkee kyllä selkeästi paremmin. Mutta juu, täällä on lyhyt päivittely. Mä päätän tämän videon tähän.